Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. Veikkausliiga 4. kierros, KuPS HJK 1-0 ja tällainen kotivoitto edellisen kerran, tai kotivoitto KuPSille klubista 17.8.2008, että jonkin aikaa tässä vierähti, että kotivoitto saatiin. Mutta tässä on Markus Heikkinen, kokenut pelimies, klubin toppari. Miten kommentoit tämän päivän peliä? No. No, tiedossa toki oli, että vastus on kovaa, varsinkin kotikentällä. Aloitettiin mun mielestä hyvin eka 25 minuuttia, oikeastaan siihen KuPSin maaliin asti, niin siinä oli joku tontti, mistä olisi paremmalla tuurilla voitu tehdä. Sitten kun KuPS sai maalinsa, niin vähän tyrehtyi meidän peli ja toka jakso olikin semmoista aika ympäripyörätä pimputtelua molemmin puolin. Niin, viime peli Jaro vastaan. Oli hyvää peliä teitä. Mistä tämä nyt johtuu, että nyt ei saada sitten tämmöistä rytmin vaihtua niin sanotusti tuonne peliin? Vai mikä siinä klikkaa nyt? No ei siinä nyt varmaan isoista asioista kyse. Totta kai täytyy muistaa, että kyllähän tänään vastustaja kotona niin oli luokkaa kahta kovempi kuin sitten viimeksi. Ei millään pahalla Jaroa kohtaa, mutta KuPSilla on hyvä joukkue ja teki meidän pelaamisen vaikeaksi. Ja meidän pitää vaan ottaa opiksi ja katella vähän klippejä ja parantaa peliä. Niin mitenkäs omaa peliä kommentoit? Olit pelannut Jaro-pelissä muutaman minuutin ja nyt täysin 90, miten kunto kestää? Ja minkä takia olet ollut poissa alkukauden? No, kyllä nyt on 90 minuuttia voi köpötellä mukana, mutta eihän tässä nyt vielä ihan täydessä iskussa ole. Talvi meni sairastellessa, että ehkä tässä vielä joku hetki tarvii reenata ennen kuin pääsee sitten omalle parhaalle tasolle. Miten siellä oli Sirpi Latsen vastassa? Minkälainen Sirpi Latsen oli tänään? No, meillä oli vissiin kaksi kaksinkamppailua Sirpin kanssa ja mä voitin molemmat, että mulla meni. Hyvää itseluottamusta löytyy. Kiitos Markus. Ja tässä toinen pelaaja, jolla on itseluottamusta, Tomi Maao, ja kolmas nollapeli tänä vuonna Veikkausliigassa. Miten näet tämän pelin tänään? No meillä on nyt aika monta peliä tässä alkukaudessa, kun ollaan päästy näitä kilpamatseja pelaamaan. Mulla on onnistuttu kovalla asenteella vetää Rautasta puolustamispeliä. Se on ehdottomasti yksi meidän kulmakivi. Me ollaan pystytty haavoittamaan riittävästi meidän vastustajia myös tuonne ylöspäin, niin tästä on hyvä jatkaa. Pitkä sarja kuitenkin edessä. Mutta kyllähän tänään hyökkäyspelikin onnistuu ehkä parhaiten tänä kautena, kun ottaa vielä huomioon vastustaja. Joo, niin kuin mä sanoin, että tämä on tulosurheilu, meillä on kivijalka, mistä me rakennetaan, ja koko ajan kehitetään myös omaa pelaamista. Ja tänään me pystyttiin löytämään muutama todella hyvä maalipaikka meidän pelaamisen kautta. Meillä on totta kai iso jamppoiseen maali, mikä on aina vaarallista, mutta myös normaalissa kenttäpelissä. Teit muutaman loistavan pelastuksen, sitten siellä oli pientä kikkaakin välillä. Ja mitenkä kommentoisit näitä kikkoja? Siinä taas tuolla Savicin kanssakin aika kova törmäys jossain vaiheessa. Miten nämä tilanteet meni? Ei, no pelin tiimeilyksessä tulee aina kaiken näköistä sitten. Otetaan sitten kynästä, aloitetaan. Mä näin, että mä saan lukea noita laivoja kuitenkin aika hyvin, koska itsekin sellainen, että ne ei pysähdy hirveän nopeasti. Ja mä satun ottaa aivan maagisen tatsin. Eiks niin, Rapa? väli tehdä mitä pelitilanne vaatii ja tänään ne onnistuu. Niin mitä sanot toppareista tänään? Ne piti sen maaliehdosta aika hyvin puhtana kuitenkin. Joo, siinä on kaksi miestä, jotka kyllä pitää meidän puolustuspeli todella hienosti kasassa. Ja
on saanut tuki ja turva monessa tilanteessa. Meillä on hyvä joukko kirjoja. Kiitos. Onko sitten medialla kysymyksiä Tomille? Vastauksia saa täältä kyllä hyvin. Ellei, kiitos Tomi, hyvää illan jatkoa. Niin, sitten mennään Mika Lehtosuon pakkeelle. Miten näet Mika tänään peli? No kyllähän toi kapteeni niin aika hyvin puri ton peli. Meillä oli omat mahdollisuuden peli alussa, aloitettiin hyvin ja oltiin siinä nokikkain yksin läpikin manoja vastaan ja muutama muu hyvä tilanne ja mutta Kupsi käytti omia vahvuuksia erittäin hyvin heidän maalissaan. Löysivät Sirpilaitsen boksista tiputus ja siitä maali. Se on ihan niin todella hienosti käytetty oma joukkueen vahvuuksia. Ja se sitten tänään ratkaisi loppupeleissä pelin. Kupsi keskittyi oikeastaan loppupeliin aika hyvin puolustamaan sen jälkeen. Ja kyllä siinä oli erittäin vaikea päästä sinne maalipaikoille. Jokunen semmoinen läheltä piti tilanne tai maalikin paikka saatiin, mutta kyllä Kupsi puolusti varsinkin sen oman boksin niin todella, todella hyvin. Ja meillä ei löytynyt tänään kyllä osaamista sen hyvän puolustus kahden linjan murtamiseen. Ja lopputulos oli sitten tämä. Niin, otetaan sitten herra Rajamäki tähän vuoroon. Miten näet pelin tänään? No, mun mielestä oli ihan onnistunut suoritus. Nyt on puhuttu paljon että me puolustettiin ja muuta, mutta mun mielestä meidän hyökkäyspelaaminen oli parempaa, mitä sä sanoit tuossa, niin parempaa kuin ollut näissä aiemmissa peleissä. Muun muassa se, että aiemmissa peleissä me ollaan jouduttu käyttämään Sirpi vähän niin kuin kauempaa, tullut pallot Sirpille kauempaa ja ilmassa pääsääntöisesti. Tänään mun mielestä me päästiin myöskin paljon lähempää antamaan ja Sirpillä oli niin, että pystyttiin pelaamaan Sirpille jalkaan, josta hän sitten laittoi muita pelin sisään. Totta kai maali tuli keskityksessä, mistä hän käytettiin niin kohteena pudottamaan, mutta meidän hyökkääminen oli paljon monipuolisempaa, erittäin hyvää joukkuetta vastaan ja se on mun mielestä suurin ilonahe. Ja mun mielestä me oltaisiin ansaittu kyllä yhden maalin lisää, että meillä oli tarpeeksi paikka tehdä myöskin toinen maali. Niin, vielä Lehko, se oli kysymys. Odotin itse, että sieltä olisi jonkinnäköistä rytminvaihdosta saatu toiselle puolelle, mutta teidän tasoiselta joukkoilta sellaista voisi odottaa. Mistä nyt johtuisi, että ei sitä kuitenkaan saada ehkä aikaisemmin? No, eka tulee mieleen, pitää antaa krediittiä Kupsille siitä, että kyllä he puolusti sen erittäin tiiviinä, varsinkin se viimeiset 35 metriä, ja sinne oli vaikea päästä. Ei, niin kuin sanoin, meidän osaaminen loppui siihen, että jotain paikkoja saatiin, mutta ei mitään niin todella loistavia maalipaikkoja, ja kyllä annan enemmän siitä krediittiä Kupsille. Ja totta kai meidän pitää löytää myös keinoja niin noinkin hyvän puolustavan joukkojen murtamiseksi jatkossa. Niin, onko siellä pelimerkkiä nyt penkillä, että Pah puuttuu? Mikä Morenilla oli puuttu tänään, vai oliko hän loukkaantunut vai huili? Niin, meillä muutamia pelaajat oli poissa, mutta ei se tässä joukkueurheilussa ja tällaisessa sottelutahdissa koko ajan joka joukkueelta muutamat pelaajat poissa, että ei se nyt mitenkään ollut niin vaikuttanut oikeastaan pelin kulkuun. Kiitos. Otetaan vielä Rappalle kysymys. Miten saadaan tämä hyvä pelivire siirrettyä Seinäjoelle? Maria Haminassa ehkä vähän tukkosta oli vieraspeli. Miten saadaan Seinäjoella sama pelivire säilytetty? No, kyllä se oli aika odotettu, että Maria Haminassa oli siinä mielessä tukkosta. Siellä on pieni kenttä ja joukko vastas, joka osaa pelata sillä kentällä. Niin se oli ihan oletettavaa, että eka jakso on tukkosta. Mun mielestä pelattiin Maria Haminassa toinen jakso aika hyvin. Mutta nyt tämä tulee todella nopeasti. Nyt oli HJK ja maanantai on jo Seinäjoki ja sitten sen jälkeen mennäänkin Rovaniemelle. Me lähdetään reissuun ja ollaan maanantaista perjantaihin niin reissussa sitten Pohjois-Suomessa. Mutta näitä tulee tiiviiseen tahtiin, niin kuin Pana sanoi, niin ei auta muuta kuin keskittyä. Nyt tämä Brexit on tänään tämä matsi ja huomenna silmät on jo Seinäjoella. Kiitos. Voisiko takaosastolla hiljaa siellä, jos meillä on medialla kysymyksiä? Ellei, hyvää kotimatkaa.